Epic Skate Pro. Ja tää on muuten hirveä glitchi sitten. Mä en oo skeitään perästä. Sitten mä kyykistyn. Mut kattokaa, osuuks se toi pää siihen? Kato, ei siis osunut, mut silti kuuluu vaan kalanks. Sitten mä mukaan lennän. En tos edes osunut. Sitten mä lennän. Ai saamari. Mä menen tuolle hirveen liukkari. Sitten rupeaa jotain piroilee mulle. Okei. Sitten mä aloitan uudestaan. Tästä lähti. Mä koitan hypätä yli. Niin, mitä? Mitä jalka meni? Mitä helvettiä? What the beep? Okei, sit siitä kaatuu. Okei. Ja nyt tulee ehkä pahin glitchi. Ja muuten pää ei näytä hirveän hyvältä enää. Mut tästä tulee vielä pahempi glitchi. Mä juoksen tähän, hyppään tästä ja... Ihan kun se osuis pää tohon. Okei, kyllä se osui. Ja samari tää pää muuten kääntyi tosta tuolla innoittavasti. Ja sit tosta tippuu. Ei huonommin vois mennä.